Ja sitten hän yhtäkkiä kiinnitti huomiota siellä yhteen miehen, joka näytti hänestä arabilta. Hänen vaan jotenkin kiinnitti huomioon. Ja sitten hän niin kuin kysyi siltä kysymyksen, johon vastauksessa piti olla P-kirjain. Ja koska eilenkin oli puhetta, kuinka niin kuin palestinaista ei osaa sanoa P-kirjainta, niin sanoi aina B. Ja sitten se kuuli, että se oli palestinainen, kun se vastasi sillä B-kirjaimella. Ja sitten hän huomasi joku vaijerin tulevan taskusta. Ja sitten hän ymmärsi, että nyt tässä ei ole kaikki hyvin. Ja hän taklasi sen siihen maahan, sen miehen. Sitten se, siellä oli lähellä israelaisia sotilaita. Ne israelaiset sotilaat ei tiennyt, kumpi näistä on se pahis. Että kumpi on kumpi. Ja sitten hän niin kuin huusi sinne vaan nopeasti, että tässä on terroristi. Ja sitten joku niistä sotilaista ampui sen terroristin. Ja sitten kun se lähti poispäin siitä, niin se käännähti sen niin kuin lihasrefleksillä se ympäri ja silloin se laukesi se pommi. Ja tämä mies lensi monia metrejä kauas ja hänellä meni luut ihan. Että hän oli pitkään sairaalassa ja se sanoi, että hänellä on niin kuin rautaa joka paikassa. Että se sanoikin aina, että mä en mene uimaan, koska mä ruostuisin tuolla. Ja nyt heillä oli kyllä se vaihdosti tehty niin paljon ihosilta, että se oli ihan ok sillä lailla, mutta siis ja se oli niin kuin heille pelotteena, kun he hotelli ja juutalaiset, että älkää tulko tänne. Ja he päätti, että ei ne pelästy, vaan ne jatkaa. Eli näin tämä Sabran sen takia, että kun heillä on tämä taistelu mieliala, että kyllä pysytään täällä, nyt ainakin pysytään. Sitten seuraava. Täällä on Efraim tullaan, poika palaa. Täällä oli, tässä on oikealla tämä James Block, joka on amerikkalainen ja naimisissa tämän juutalaistytön kanssa. Ja hän asuu Jerusalemissa ja hän tekee lauluja. Hän on paljon tehnyt tästä Efraimista lauluja. Hän on tosi kauniita ja tuossa on yksi näitä laulun sanoja. Että sinä olet minun, sinä olet Israel minun esikoisemmin. Sinä olet Israel minun valittuni ja kuinka minä haluaisinkaan koota teidät minun käsivarsina pitää kiinni. Minä odotan, että palaa. Älä pelkää, älä ole epätoivoinen. Kansat niin kuin raivoavat siellä, loppu. Joka tapauksessa on sitä kutsua, että Efraim palaa. Ja tässä on Veronika, joka on Sveitsistä, hän sitten soitti viulun. Hesekiel sanoo, mutta Israelin heimo sanoo, Herran tielle oikea. Minun kotieni eivät olisi oikeat te Israelin heimo. Eikö niin, teidän omat tienne eivät ole oikeat? Eli kun Efraim palaa ja heimot, niin he tulevat itkien, katumusta tehden, parannusta tehden. Ja 21 jae. Kuule, kalliokukkuloita kuuluu itku, israelaisten rukous. Sillä he ovat vaeltaneet väärää tietä, ovat unhottaneet Herran Jumalansa. Sitten Herra sanoo, palatkaa takaisin te luopuneet lapset, niin minä parannan teidän luopumuksenne. Ja Efraim vastaa, katso, me tulemme sinun tykösi sisään, sillä sinä olet Herra, meidän Jumala. Eli tämä on se tie, mitä kuljetaan. Eli parannusta tehden, ja se on Herran kutsu, palatkaa takaisin te luopuneet lapset. Tässä oli semmoinen, olisiko seuraavassa, katsotaan. Ei se ollutkaan vielä, mä aika myöhemmin siitä. No sit siellä oli todella niin kuin mielenkiintoisia henkilöitä puhumassa. Tässä vasemman ylhäällä on tämä, mitä tehdään? Etsii nimi, kun mä en muista ulkoa. Täällä oli aramealaisten yhteisön puheenjohtaja, joka on Sadi. Tämä on mielenkiintoinen ryhmä, että Abraham oli tämmöinen vaeltelva aramealainen, niin kuin muistatte, kun puhutaan joiden joukosta. Aramealaisten joukosta Herra kutsu. Ja hän on aramealainen ja nämä aramealaiset on kristittyjä ja heitä on pidetty koko ajan siellä arabeina. Ja he ei ole arabeja. Ja heidät on koko ajan niin kuin yhdistetty ja he on siitä ollut niin kuin käärmeissä yhdistetty näihin arabeihin. Ja nyt vuosi sitten kesällä ne sai ensimmäistä kertaa oikeuden tulla rekisteröidyksi etnisinä aramealaisina.
Ja nämä on siellä Pohjois-Israelin, Libanonin, Syyrian alueella yleensä asunut. Ja ne on myöskin ollut vainojen kohteella. Ja niitä on todella sanottu arabikristityksi, vaikka ne arabeja ole. Nämä on semmoisia, jotka on omistanut omaksunut kristinuskoa ensimmäisellä vuosisadalla. Eli ne on ollut pitkään kristittyjä. Ja ne on tosi iloisia. Nyt ne on järjestänyt leirejä, esimerkiksi aramealaisten lasten leiri nyt tänä kesänä. Ja ne on alkanut opettaa aramean kieltä. Ja se identiteetti uudistuu nyt. Eli ne pääsee siihen omaan kutsunsa ja omaan identiteettiinsä. Sitten tässä on sellainen Mutta hän joka tapauksessa oli yksi tämmöisistä sen konferenssin tämmöisistä vetonimista ja hänen vaimonsa. Siinä hän kirjoitti myöskin semmoisen kirjan tästä ekranin palusta. Sitten alhaalla on tämä Hano. Siinä hän kertoo, meidän matkalla Siiloon kertoo näitä asioita. Hän oli tosi hauska ja hänellä oli hyviä esimerkkejä, miten uskovat suhtautuu juutalaisiin. Ne oli tosi hauskoja. Siis hänellä oli hyvä yhteys. Hän saattoi sanoa ja vitsailla ja näin. Mutta mä ajattelin, että varmasti siellä hänenkin sydämessä jotain tapahtui. Sitten tässä on Mike Clayton, joka oli yksi, joka veti näitä myöskin opastuksia. Ja he tekee paljon yhteistyötä, nämä kaksi miestä. Ja tuolla on takana yksi messianinen juutalainen näkyy. Ja sitten kun mä monien kanssa juttelin, niin tosi monilla oli juutalaiset juuret itse asiassa. Että siellä oli moni, jotka kertoi, että joo, mä oon tullut Euroopasta, mä oon tullut Saksasta, joo, mun isä tai isoisä, että se vaihtoi nimen täällä Amerikassa ja se oli ihan yllättävää. Sitten yhden naisen kanssa mä sanoin, että sun täytyy olla juutalainen, sä oot ihan juutalaisen näköinen. Joo, hän sai tietää, että hänen äiti sai juutalainen vasta äskettäin. Että siellä oli sekä Juuda että sitten tätä Efraimia. Suomen sukusia oli yllättävän paljon. Myöskin ruotsalaisista oli monia, jotka kertoivat, että jo heidän sukunsa on tullut itse asiassa Suomesta. No, tässä on yhteisöllisyys oli yksi aihe. Eli yhteisöllisyys ei tarkoita, että asuu kommunissa, mutta se mulle selkisi ensimmäistä kertaa konkreettisesti, että sitten kun tulee aika palata, miten Herra sen tekeekin, niin se on käytännöllistä. Ja miten se menee esimerkiksi tällä hetkellä, niin sä et pärjää yksin. Sä tarvitset muita siihen. Eli kyllä meidänkin niin tulisi täällä Suomessa ja opetella yhteisöllisyyttä. Ja luopuu semmoisesta tietynlaisesta individualismista, että minä yksin pärjään ja minun naapurin asiat on naapurin asioita. Ja ei ole tätä sisko ja veli tuntua. Ja meillä oli paljon esimerkkejä, niin kertoo esimerkiksi Arizonassa. Tässä on tuo toinen oikealta nainen Arizonasta ja hän kuuluu tällaiseen yhteisöön, jossa ne ei asu samassa talossa, ne asu omissa taloissaan, ne ei se niin kuin kommuni ole. Mutta heillä toimii tämä, ne auttaa toinen toisiaan, ne viettää juhlia yhdessä, ne viettää sapatteja yhdessä. Ja heillä on tällainen, että jos joku tarvitsee autoa, ne lainaa autoa toiselle. Ja niillä toimii semmoinen, ne on tietoisesti rakentamassa yhteisöllisyyttä. Ja tämä on mielestäni tärkeä asia, että josta me ollaan puhuttu Helsingin seudulla. Että meidän pitää alkaa siellä niin kuin enemmän. Ja samoin mä rohkaisin kaikki eri paikkakunnilla, missä te olette, niin alkakaa niin kuin rakentaa tällaista. Koska siellä Israelissa tarvitsee sitä. Sitten. Ja tässä oli toinen yhteisöllisyyden esimerkki tuossa ylhäällä. On tämä veli Jordaniasta. Ja sinne on muuttanut Agapaan, lähellä Eilatiin, noin 40-50 ihmistä. Ja ne on lähinnä USAsta. Monet niistä on eläkkeellä, osa ei ole eläkkeellä. Ne on jättänyt taakseen hienoja taloja, niin kuin Amerikassa voi olla. On jättänyt taakseen yksi kerto, että oli aika vaikea lähteä, kun oli Floridassa. Lapsia ja lapsenlapsia ja oli hieno talo ja kaikkea, mutta he koki sen kutsun, että he lähtee tänne. Ja ne tuli Jordanian puolelle, joka on sitä entistä Israelin aluetta, joka kuuluu Israelille, koska siellä voi asua helposti. Ja siellä on edullista ja sitten siellä saa asua. Siellä on mahdollista. Ja he toivotti tervetulleeksi, siellä on vieras majoikin siellä, jos haluaa mennä käymään. Että he mielellään ottaa sinne vastaan. Ja
hän oli sieltä. Ja että oli tämmöisiä esimerkkejä, mitä eri puolilla maailmassa niin kuin toimii tämä asia. Sitten meillä oli taas retki Siiloon, eli tämä oli mulla jo monesta matka Siiloon. Eli nyt se näkyy keväällä. No vähän karumpia ne syksykuvat. Näettekö tuolla on vihreämpää? Ja näettekö kuinka noita viinitarhoja on tullut sinne paljon? Ja tässä on nämä heimojen lippuja, mitä siellä Siilossa on. Siellä on Efraim ja mikäkään toi mä näet tuonne, mitä tuolla on. Isaskan näkyy toi aasi tuolla. Ja siinä on sitten meitä Suomesta oli minä ja sitten tämä Daniela ja Persin. Ja me edustettiin Suomea ja me kyllä tuotiin esille, mitä Suomessa tapahtuu. Ja kerrottiin siellä, ja se tuli kyllä siellä selvästi esiin monissa puheissa, kun Suomesta tapahtuu niin paljon. Täällä ihmiset lukee hebreaa, ja se oli mun poikkeuksellista. Koska mä huomasin, että vaikka oltiin juurille palattu ja tehty näitä, niin se hebrean kieli se ongelma. Mutta Suomessa on joka kaupungeissa, Rovaniemellä, täällä kuulin justiin Lahdessa, ja niin kuin heti ihmisiä tulee sieltä käytöstä kieltä osaa. Ja se on tosi tärkeä, jos miettii pitkälle. Tässä oli sitten Siilosta se Derehavot esiin siihen tie taas näkyvissä. Ja tässä alhaalla on sitten sieltä elokuvateatterin sisältä, siinä näkyy just Hanna ja Salomo. Ja se oli tommonen kiva kaareva toi. Ja se tuli niin eläväksi koko paikka ja ne tapahtumat, kun siinä näytettiin kaikki niinku näyteltyinä. Et se oli niinku tossa elävässä paikassa näytelty. Ja sitten tässä on se paikka, missä se Miskan on ollut, se ilmestysmaja. Tässä on sitä ryhmäläisiä ja tässä kerrotaan sitten, että se oli hyvin tuommoinen moninainen ryhmä. Eri ikäisiä ihmisiä, eri maalaisia, eri ikäisiä. No niin, seuraava. Sitten täällä oli sillä Arjelin hotellin Esela Somron vieressä oli rakennettu Miskan, eli ilmestysmaja yhden suhde yhteen. Ja se on tehty täysin niin kuin se alkuperäinen on. On tehnyt nämä värit, langat, kaikki niin kuin alkuperäisessä. Ne tekee sen ihan sillä periaatteella. Tuossa on menora. Ja sitten on Intiassa oli joku, joka teki sitten nämä kankaat. Et niistä ihan aidoista väreistä ja malleista. Ja sitten siinä on näkyleipäpöytä ja liitonarkku ja kaikki nämä. No niin, seuraava. Tässä on sitten, mentiin Garissimin vuorelle. Tässä on taas se muslimikylä, siitä mentiin ohi. Tuolla näettekö oikeallaan armeijan keskus, armeijapaikka. Me käytiin siellä itse asiassa eri kerran, kun meidän ystävä poika oli siellä. Ja se on tässä ihan Garissimin tässä vieressä. Ja heillä on useasti hälytyksiä sinne, kun jotain tapahtuu. Sitten mentiin tämmöisen, tämä oli viinitila. Ja tämä vasemmanpuoleinen mies oli Kvar Saabassa itse asiassa, niin oli rantapoikana, hän sanoi beach boy, hän oli sellainen beach boy siellä rannalla vaan niin kuin oli, ja yhtäkkiä hän alkoi niin kuin kyllästyttää se elämä. Ja hän ajatteli, että tällaista kuin tämä elämä on, että mä haluan rakentaa tätä maata, että mä haluan tehdä jotain tämän maan niin kuin hyväksi. Ja tässä on se vaimonsa ja lapsensa, hän oli 6 lasta itse asiassa, tuossa on vaan 2. Ja hän päätti, että hän lähtee länsirannalle Somronin ja hän alkaa viljellä viiniä, niin kuin kasvattaa viiniköynnöksiä ja hänestä tulee viiniviljelijä. Ja nyt hän on ollut siellä pitkään ja hänellä on viinitila ja se on menestynyt. Ja hän on tosi tyytyväinen elämänsä, että hänellä on nyt joku merkitys. Miten hänen viiniviljelijä on ollut? Mä en muista, mutta hän kertoi mielenkiintoisen asian, että hetkinen, mikäköhän, mä tunnen niin huonosti tämä viinimerkki, mikäköhän se ranskalainen viini, se, jätäköhän, ei no, se, onko se Savignon vai mikä se on? Chardonnay. Just hyvä. Niin se Chardonnay itse asiassa alun pitäen on ollut tuolta alueelta. Mutta silloin, kun tuli noita ristiretkeläisiä, niin ne otti niitä viiniköllöksiä ja ne istutti sinne Ranskaan. Se on niin kuin Charles Adenay. Se tulee siitä sen nimi. Ja nyt sitten, kun on alettu uudestaan viljellä viiniä tuolla, niin ne on ottanutkin niitä viiniköllöksiä takaisin omaan maahansa.
Ja täällä ne menestyy paljon paremmin. Ja ne on voittanut nyt kaikenlaisia viinikilpailuja kuulemma, kun näitä arvioidaan makuja. Ja, mutta ei uskalla panna siihen isää, koska ne ei voittaisi silloin. Ne vähän laittaa eri nimi. Sitten mennään seuraavaan. No tässä on tämä Efraim ja Juuda ja näiden yhdistyminen. Meillä oli muuten, oli siellä paljon luentoja, että mä en ole niitä maininnut kaikki, että siellä oli Israelin lakimies myös, joka kertoi kaikesta, mitä vaaditaan, jos tulee maahan ja miten voi tulla maahan. Miten voi ostaa asuntoja, miten voi ostaa maata, onko se mahdollista ylipäätänsä, jos ei ole Israelin kansalainen ja muuta. Että hän niin kuin antoi todella niin kuin paljon tietoa, miten voi perustaa yrityksiä. Ja kaikkea tällaista, että se maahantulo on hyvin käytännöllistä. Sitä täytyy ottaa erilaisia asioita huomioon. Tämä on varmaan viimeinen kuva. Kaikenlaista. Ne vähän menee päällekkäin niiden edellisten juttujen kanssa, mitä mä oon puhunut. Että mä niin kuin sanon uudestaan. Eli se mitä mä koen, niin tässä on joku prosessi menossa. Eli tämä oli niinku just oikeaan aikaan tämä konferenssi. Ja nyt on sitten seuraava asia, mikä on tapahtunut, niin on toi niinku jatkumo, mikä on aivan ihmeellinen asia. Niin Israelissa tämmöinen diaspora-ministeriön jäsen tai puheenjohtaja on ottanut nyt semmoisen avoimen kirjeen, että kaikki erilaisia ryhmiä, jotka on tekemisissä Juudan kanssa, joilla on jotakin niin kuin yhteyttä, niin ottaisi yhteyttä ja kertoisi itsestään. Et nyt me alkaa miettiä näitä erilaisia asioita, mitä voidaan tehdä, että ne voi tulla maahan. Ja tämä koskee anonyymeja, jotka ei ole papereita ollenkaan, näyttää, että ne on Juudaa, ja muita juutalaisia, joille papereita näyttää, että on Juudaa. Plus, sehän koskee myöskin silloin Efraimia. Ja nyt tässä on edistytty siis sillä tavalla, että tämä Bnei Joosef-konferenssi on myöskin lähettänyt sinne tiedon, niin kuin itsestään, että myös Efraim on palaamassa. Ja nämä anonyymit, eli on siitäkin kirjoitettu. Ja tämä on niin kuin seuraava asia, että Herra ihmeisesti yhtäkkiä avaa näitä ovia, kun on oikea aika. Se on vasta askel tietenkin, se ei ole mitään vielä tapahtunut, mutta se on askel kiinnostukseen, että me halutaan ottaa vastaan. Ei vaan rabbinistisen käytännöksen kautta juutalaisuuteen, vaan halutaan ottaa vastaan ja miettiä mahdollisuuksia. Sen takia sen konferenssin nimi, missä mä kun puhun illalla, se on siis Let my people in. Eli anna minun kansani tulla maahan sisään. Ei niin kuin alla olla sanottu Let my people go, jostakin. Vaan Let my people in. Koska se on ongelma ollut näille Ukrainan juutalaisillekin, jotka niille ei ollut, on hävitetty papereita. Vaikka ne tietää ihan tarkalleen, että niiden vanhemmat on juutalaisia, niille ei ollut papereita. Niin ne on käännytetty pois, kun on meni Israeliin. Eli tämä on semmoinen niin kuin iso asia. Et se on mielenkiintoista seurata, miten Herra tekee, koska ihmisen voimalle ei mitään pysty tekemään. Mutta sitten kun on aika tullut, niin ovet avaa. Eli me nähdään, että kaikki asiat tapahtuu eteenpäin. Ja se syksyn matka, mikä meillä nyt ilmeisesti on tulossa, ei se ole vielä ihan, ei ole lippuja ostettu, niin se on myöskin tätä seuraavaa askelta. Mennään rukouksin valtaan niitä kukkuloita niin kuin Herralle, että sinne oikeasti rakennetaan. Ja siellä on ystäviä, joilla on sydämessä rakentaa. Heillä on suunnitelmat rakentaa. Ja he kertoi sitä, kun he oli käymässä näillä kukkuloilla, niin siellä oli viereisellä kukkulailla oli juutalaiset jo laittamassa plakaatteja. Tähän tulee siirtokunta. Ja siinä oli nimi jo. Ja näin voi rakentaa sinne. Eli tämä on semmoista käytännön todellisuutta. Ja silloin tarvitaan rakentajia, silloin tarvitaan kaikkia osaajia ja näin. Eli tämä asia menee eteenpäin. Me saadaan katsella sitten, mitä tapahtuu.
Näin on kävi, että meillä on tunti vielä aikaa. Voi tapahtua mitä vaan tänä aikana. Mutta minulle tuli mieleen, mitä Kouvolassa tapahtuu. Varmaan Maarit ja Ritva tästä Ritvan lauluosta kanssa. Me oltiin semmoisessa Israel-ruua-tapahtumassa. Ja illan siinä jossain puolessa välissä lavalle astuu tähän talliin. Tämä nyt on, mikä talliin? Mikä se on se? Talit. Niin, semmoisessa tulee juutalainen mies ja alkaa kyselemään, missä Efraim on? Missä Efraim on? Missä Efraim on? Onko Efraim täällä? Ja siinä vaiheessa mun sydän, se oli aivan kurkussa ja en uskaltanut huutaa täällä. Mutta se tuli niin puntakaa. Mutta tätä on tapahtumassa Suomessa. Sitten meillä Kouvolassa on vajaan puolen vuoden aikana käynyt säännöllisesti juutalainen mies pitämässä raamattutunteja meidän kirkossa. Sen sarjan nimi on Juutalaisin silmi. Ja me on jouduttu kolmasti muuttaa isompaan rakennukseen, kun aina käy pieneksi. Mutta tätä tapahtuu. Se on syntymässä se yksi uusi ihminen. Halusin ihan tässä tämän sanoa. Mutta nyt sitten, mennäänkö lepäämään ulos vai lauletaanko, rukoillaanko? Nyt saatte ehdottaa. Anteeksi. Mä kokeen saa tämän talon. Niin.